Hyvää päivää, naiset ja herrat. Meille on teille uutisia täältä Turun AMK:n elektroniikkaviidakosta. Olemme nimittäin vihdoin vuosikausia kestäneen etsimisen jälkeen löytänyt eeppisen otuksen. Ja se ei ole mikään muu kuin kiintolevy. Kiintolevyn kiekoille tieto tallentuu magneettisesti. Kirjoitettu tieto kirjoitetaan bitti kerrallaan jonoihin ympyrän muotoisille raidoille. Magneettikenttiin tallennettu data saadaan muutettua sähköiseksi, kun lukupään ohi liikkuva magneettinen varaus indusoi siihen sähkövirran. Yleisimmät levyjen liitäntätavat ovat SATA, IDE sekä SCSI. IDE-liitäntä on hiljalleen väistymässä uudemman SATA-liitännän tieltä. SSD-levy tallentaa tiedot magneettisen materiaalin sijasta flash-muistipiireillä. Laitteen virrankulutus on kiintolevyä pienempi, hakuaika nopeampi ja se on äänetön. Luontaisesti SSD-massamuisti on nopea lukemaan tietoa. Suurimmat erot eri SSD-laitteiden välillä syntyvät tiedon kirjoitusnopeudessa. Flash-tekniikan eräs ongelma on muistisolujen rajallinen elinikä. Kukin muistisolu voidaan uudelleen kirjoittaa vain rajallisen monta kertaa ennen kuin solu muuttuu käyttökelvottomaksi. Tiedon lukeminen sen sijaan ei kuluta soluja. USB:llä toimiva ulkoinen kiintolevy on ihan tavallinen kiintolevy, mutta helposti siirrettävissä, sillä sitä ei tarvitse asentaa tietokoneen sisälle.